Joo. En tiedä mistä aloittaa sen, mutta en tiedä, että mitä ehkä paljon olette videoita katsonut ja no ylipäätään kuvia tai muuta, että tiedätte moni, että mun saada sitä tautia. Ja diagnoosta on 14 vuotta tänä vuonna kulunut ja 17 vuotta on niinku kaiken kaikkiaan, mutta tänä vuonna on niinku tullut semmonen joku ihan totaalinen läpimurto tai joku semmonen breakdown siinä mun sairauden käsittelyssä ja muuta. Ehkä mun näyttely tai kaikki muu on tehnyt sen. Ja tiedättekö miten vaikeaa on koko ajan pyytää toista ihmistä apua, kun sun omat kädet tai muutenkaan sun keho ei toimi enää niin kuin sä haluat. Ja mua niinku turhauttaa niinku ylipäätään sitten ihmisten semmonen niinku, joo mä tiedän, mä valitan itsekin turhaa aina asioista, mutta välillä. Mutta se, että ylipäätään semmonen ylipäätään valitus asioista, että tekee vaan se tuntuu, että se on niin turhaa. Että en tiedä, ootko kertonut koskaan, että ennen sairastumista olin päiväkodissa töissä ja rakastin lasten kanssa tehdä töitä. Mulla on 3 aikuista lastakin tällä hetkellä itsellä. Ja mitä vaikea on niin ollut se, että mä en voi enää tehdä töitä. Ja se, että sitä haluaisin niin kovasti tehdä jotain. En olisi jotain merkitystä. Ja sitten mä löysin tuon taiteen ja valokuvauksen ja kaikki muut niin sinne, että käyn mallina ja vähän niin omaa elämää niissä. Tuon ilmi ja sitä maalaa tauluja avustajan avustuksella ja jaloilla maalaan ja halusin sen, että se breikkaa jotenkin, niin kuvittelin jotenkin omassa päässäni sen, että mä tuun niin jollain tavalla niin enemmän isosti esille jollain tavalla, että mä halusin tuolla Alssia esille, että sairaana naisena, että sairas ihminenkin voi tehdä asioita, mitä se kykenee vaikka niin jaloilla. Mutta mä rovaani ihan täysin viime kesän näyttelyn jälkeen. Koska mä ootin ehkä itseltäni liikaa ja mulle niin kuin sanottiin ja toitotettiin ihmistä, että joo, nyt sä tulet saamaan niin kuin todella paljon niin kuin tästä ja sä saat niin kuin varmaan niin kuin todella paljon niin kuin sulle tullaan niin kuin tekemään tilaustöitä ja halutaan sulta tilauksia ja kaikkea muuta ja mitään ei niin kuin, siis juuri tapahtunut. Paljon ihania ihmisiä on käynyt näyttelyssä ja muuta ja muutama taulu meni. Mutta sen jälkeen niin näyttelyn jälkeen jotenkin mun kämppä on täynnä tauluja. Mä haluaisin edelleen jatkaa mun näyttelyä ja sitä mun lauseiden tuomista esille ja sitä kaikkea mitä mä haluaisin niin kuin näyttää, että mitä me tehdään ja mitä me ollaan. Me ei olla vaan sairaita, jotka makaa sängyssä mutta
tietää sekin, että mitä turhauttaa, että sulta luvataan ostaa tauluja ja niitä ei sitten kuitenkaan niinku osteta. Että sulle tulee niinku ostotarjouksia ja sitten niinku niin taivaasti ostetaan, että mä en tiedä, että mä aika halvalla niinku myyn noita mun tauluja, niihin on mennyt aikaa, mä teen niitä ja aika paljon vaivaa ja muuta, että mä en niinku ymmärrä, että en mä tiedä, mitä ihmiset luulee, että kun tehdään niinku käsityötä tai muuta taidetta, että ei niitä, että se on niinku merkityksellistä mulle. Mä oon kiitollinen ne kaikille teille, ketkä ootte ostanut mun tauluja tai niinku siis taidetta ylipäätään niinku valokuvia ja muuta, että mä oon erittäin kiitollinen teille, ketkä ootte tehnyt niin, mä arvostan sitä suuresti. Ja mut jotenkin se oli vaan niinku totaalinen romahdus niinku kävi ja mun edelleenkin vielä vähän niinku ja muutenkin mun elämässä on sattunut ja tapahtunut niin paljon niitä asioita, mitkä on vienyt mun voimavaroja. Ja jotenkin ja sitten kun tulee vielä taloudellisia ongelmia kaikkeen lisäksi päälle, niin kuormittaa niinku tosi paljon niinku itteeni kaikki. Toivoisin, että mä saisin mun kaikki asiat kuntoon ja mä haluaisin, että mä en niinku, en mä tiedä, jotenkin on uskallista tehdä tämmönen joku syvä luotava todistaa, että tai todeta, että on niinku ihminen on niinku niin masentunut, että ei niinku jaksa välillä niinku lähteä edes vaikka ulos, että on niin loppu. Ja en mä tiedä. Mä haluaisin vaan tehdä töitä ja vielä vaikka on eläkkeellä, haluaisin tehdä niinku mallina merkityksellistä työtä ja tehdä niinku pörtuolinaisena mallin töitä ja tehdä taidetta ja olla jotenkin niinku tärkeä ja merkityksellinen. Tai jotain, en mä tiedä. Että vaan jotenkin tuntuu, että on voimat loppu sen takia, koska nyt ei ole mitään määränpäätä näkyvissä eikä muuta, että mä haluaisin jotain merkityksellistä mun elämään. Että muutakin kuin vaan, että mä istun sohvalla päivät. Meillä piti olla semmonen seksuaalisuuteen liittyvä tapahtuma, missä olisi kerrottu vammaisuudesta ja seksuaalisuudesta tapahtumaan, mutta nyt se siirtyi keväälle, koska ihmisiä ei ilmoittautunut sinne oikein, niin jotenkin sekin turhauttaa, että vaivalla tehdään niinku isosti töitä ja kampanjoina, niin sitä tuntuu, että ihmistä ei niinku arvosta. Tuntuu, että jotenkin on niinku tabuja vielä nämä asiat, että se seksuaalisuuskin kuuluu ihan kaikkeen. Mut nyt mennään
äärilaidasta äärilaitoihin, mutta välillä pitää vaan avautua ja tämmöistä olisi ihmisen elämää tänä päivänä. Moi.